Moi! Tänään mä teen sellaisen videon, missä mä teen yksi videon ilman Ellaa. Ella ei nyt ole tässä videossa. Ja joo, mä oon jo päässyt koulusta. Mä pääsin 12 tänään ja Ella on vielä eskarissa. Joten tänään mä siis teen mun slaimien esittelyvideon. Ja mulla ei nyt niin paljon, mulla on pelkästään 2 itse tekemää slaimia, koska mun äiti just pari päivää sitten, viime sunnuntaina, heitti mun kaikki slaimit, itse tekemät slaimit menee ja Tigerin slaimit. Joten joo, mennään suoraan videoon. Ensimmäinen slime on tällainen mun itse tekemä taikahiekkaslime, joka on Tigerin pakkauksessa. Tietysti. Jälleen kerran. Ja joo, tää on tällainen mun taikahiekkaslaimi. Tää on aika kova. Ja tällä ei oikein pysty tekemään mitään muuta kuin venyttää tällaisesti naruksi, koska tää on vähän outoa ja tää ei oo oikeesti pehmeätä ja kuunnelkaa tänään. Tästä kuuluu tämmöstä jännää sellaista sihinää. Ja tää on mun mielestä nykyään ehkä 3,5/5, koska tää on niin kova nykyään. Seuraava. Näytän siis ekan mun itse tekemät. Seuraava on mun sinitarraslime, jonka mä tein vasta, ja tää on oikeesti, tää tuoksuu hyvälle. Tää ei tuoksu sinitarralle, vaan saippualle, ja tää on ihan sairaan hyvä, mutta taas mun pitäisi tänään vähän aktivoida tää, tai siis korjata tää, koska joka päivä mun pitää, koska tää vähän kovettuu. Alkaa niinku vähitellen kovettua aina joka päivä, tää kovettuu vähän sen, niin joka päivä tää pitää tehdä vähän niinku uudelleen. Mä voisin tehdä siitä videon, että miltä se näyttää, tekee tollasella. Niin. Tai niinku, että jos tän haluu korjata, niin mä voin näyttää, miltä se näyttää. Että miten se pystyy korjaamaan. Nyt mennään kaupan slimeihin. Ensimmäinen on tällainen Silk Clay juttu, joka on taas vähän kovettunut. Tää aina välillä kovettuu. Mä käytän Silk Clayt välillä slimina, välillä en. Mutta taas tää on vähän kovettunut. Taas tääkin pitää korjata Silk Clayt. Mäkin osaan korjata Silk Clayt. Mä voisin tehdä sellaisen videon, missä mä näytän, mitä mun slimeja korjataan. Sitten seuraava slime. Tälle mä siis annan arvosanaksi 5/5. Ja tälle mä annan arvosanaksi 4/5. Se on vähän niinku fluffy, kun se on hyvä. Tällainen monoslime, jonka mä oon käyttänyt kaikkiin mun entisiin slimeihin. Tätä toinen näytän Sori vähän. Oikeesti ihan puoliksi ton munan verran ja tää on tällainen tavan niinku. Tää on vähän niinku magneettislime, mutta on ihan tällainen tavan poti vaan. Mun kaveri sanoo gati. Mun yksi kaveri sanoo gati. Okei, tällä mä annan arvosanaksi ehkä sen 3,5/5. Mä en enää oo niin paljon ystävä, mutta joo. Se oli mun eka slime, joo, ymmärretään. Sitten tällainen pati. Pate on tosi ne on niin vaikeet saada auki oikeesti. Arvaatteko mikä tää mun? Tehdään siis mun iskän puhelimella nämä videot, koska joo. Mut siis arvaatteko mikä ongelma siinä on? Sitä ei saa niinku valitettavasti paussille, et joo. Tää on väriä vaihtava, mutta vaihtaa tosi hitaasti värin.
niin mä voisin joskus tehdä sellaisen nopeutetun videon, missä mä näytän, että niin kuin nopeutettuna kokonaan, että miten täyttää. Tai niin. Ja joo. Mä oon koko ajan silleen, voisin tehdä sellaisen videon, mä voisin tehdä sellaisen videon, mä voisin tehdä sellaisen videon. Mä oon koko ajan tollesti, mä en tajua itseäni. Tää on mun mielestä 4/5 kans. Ypsi. Tää on siis Sittarilta ostettu. Tääkin on Sittarilta. Tän Ella sai joululahjaksi ja antoi mulle. Koska Ella sai sellaisen jättilaatikon, jos oli oikeasti 24 noita. Ja nyt Ellalla on 23. Seuraavaan tällainen yps. Metallilimaa. Joo, tää on hyvä. Koska oikeesti tää ei oo sellainen Tigerin slime. Tää on oikeesti hyvä slime. Koska kaikkien pitäisi tietää, että tällä slimella pystyy tekemään sillästi kaverin kanssa kalvoa. Sillä, että toinen ottaa toisesta päässä, sit se tekee sellaisen jätti tällaisen kalvon. Että niinku sinne mahtuisi vaikka Ella sinne alle. Vai joskus Ellankaan näyttää Ella hyvä tän kanssa. Eli tällä mä annan ehdottomasti 5/5. Joo. Tässä oli mun kaikki slimeit ja oikeastihan ne, jotka mun äiti pisti roskiin, niin niitä oli yli jotain 57, joten mulla oli siis Y, A, K, N, 5, 6 plus 57. En mä tiedä, ihan sama. Heippa!